Ollaan tässä syysvehnäpellolla ja lajike on Kilimanjaro. Kylvöpäivä syksyllä oli 18. syyskuuta ja lajike iti varsin hyvin huolimatta, että kylvöalusta oli varsin karkea. Ja talven kestävyys siihen nähden, että talvi oli todella haastava tällä alueella, että oikeastaan koko tämä viljelys, noin 6 hehtaarin ala, niin oli semmoisen 10–30 senttiä jääkannen alla parisen kuukautta. Ja vaikutti kyllä tuohon kasvustoon, että se on sieltä täältä vähän aukkonen, mutta varsin tyytyväinen on siihen, että kuitenkin kasvusto joka puolella ja varsin hyvinvoivan oloinen ollut koko kasvukauden, pois lukien kevään kuiva ja kuuma jakso, joka sitten varmasti verotti vähän korren pituutta ja hyvä lukua tähkässä. Typpeä on annettu hyvin varovasti johtuen siitä, että talven jäljiltä kasvusto ei näyttänyt niin potentiaaliselta kuin olisi voinut olla, 125 kiloa hehtaarille, ja lisätyppeä ei sitten enää sen kuivan ja kuuman jakson takia niin ajettu. Ja sitten rikat ja taudit on torjuttu ja kasvusto näyttää kyllä hyvin terveeltä, että on säästynyt sekä tautipaineelta, vaikkakin olosuhde on ollut kuuma ja kostea. Ja myöskin on pysynyt kurissa toi rikkaruohojen kasvu. Odottelen sellaista, sanotaan nyt, että optimistisesti täytyy ajatella niin 5 ja 6 000 kilon väliin hehtaarilta niin hehtaarisatoa ja sitten laadut vielä tietysti arvotus.